rantakadulla. N320 vai mikä tää nyt sit olikaan. Tuolta näkyy merta. Tossa on tommonen kiva ranta ravintola. Jukas. Kun katsoo tarkkaan, niin siellä näkyy kuu tuolla taivaalla. Näkyy näitä suurimpia rakennuksia, nämä on käytännössä hotelleja kaikki tässä ihan rannassa. Ja nythän nämä on alkanut pikkuhiljaa taas täyttyä. Best Penal Madeira. Tuolla on tommonen yksi superkoori tuossa alakerroksessa. Joku kerta tullut käyttöön. Semmonen vähän harvinaisempi kauppa, että jopa sunnuntaisinkin aina välillä auki. Tuollaisina pyhäpäivinä kyllä yleensä kaupat on kiinni. Tuolla näkyy sitten meidän päärantaa. Vasemmalla Burger King. Liikenne on tosiaan lisääntynyt. Tuossa on tuommoinen turistiinformaatiopiste, toi punainen. Tuossa on ihan hieno kalaravintola. Ihan tässä rantaviivassa kiinni. Täällä on pientä neuvottelua näköjään, että kuka menee ensin. Siinä on paikallinen McDonald's. Kastilla pil tää punainen rakennus, brittilordin
kesänviettopaikka alun perin. Tämä meidän maamerkki, tämä Hyrrätorni, on näköjään saanut nyt sit uudet ropellit. Tää jatkuu tosta, kun suoraan mennään, niin Torremolinokseen. Nyt vaan noustaan tähän Arroodella Miilin puolelle. Tuossa etuvasemmalla näkyykin sitten paikallinen nähtävyys. Parc de Paloma. Lintupuisto suomalaisittain. Tästä jos jatkettais tonne suoraan, niin siitä päästäis pääkadulle sitten. Karsia orkaa pitkin. Tää tänne Kamonaalille. Jupiter. Tässä on sit aika monta baaria, osa niistä on jopa avattu jo. Tuossa on paikallinen katolinen kirkko edessä. Supermercados Massi alakerrassa. Yläkerrassa ihan hyvä Tangesbar. Tuolla edessä näkyy se baareja kolmessa kerroksessa. Tuossa vasemmalla on ennen tuota Sinopanda, tommonen pohjoismaalainen Olssons mesta. Siinä on ihan hyvät leivät ja muut härpäkkeet. Tuolla on tommonen Apartamento San Carlos. Saappa nähdä, saako ne siihen tuon uuden. Mainokset on hienot. Tiedä sit tuleeko niitä koskaan. Sitten tämmönen paikallinen erikoisuus eli tupakkakauppa. Tähän videon loppuun.